Ohjelmaa on siellä. 4 minuuttia mikrossa maksimit. Sen jälkeen vähän suolaa, tai mitenkä nyt kukaankin haluaa laittaa, mutta itse en ainakaan henkilökohtaisesti suolaa tykkää. Mahdottomia käyttää, ja sen jälkeen hyvä shakea. Ateriaan kuuluu myöskin tällainen gyros-burgeri. Minä ihan snadisti tuunaan tätä. Helsingin kauppiaiden leipäbaari, porsaan pippuri sisäfile. Tulee jonkun verran syötyä. Voin luvata, että leivän päälle. Ihan tältäänkin on. Mutta kyllä tulee, kuulkaas, hyviä leipiä tästä eväksestä. Ja vähän sitten juustoa pistää ja muutakin. Kyllä. Pääsee uuden paketin ostoon. Sitten Valio Polar, vähemmän suolaa, juusto viipaleet, 2 tsibaletta, noin ja noin. Niin, tuossa burgerissahan tuli sitten mukana tällainen savukastike, mutta minä en tätä nyt käytä, vaan. Ja vielä kerran vaan. Come on. Hei. Onks tää reilua? Näyttää kyllä äärimmäisen pahalle. Noin. Ja kepp suttina. Pistetään koppa kiinni. Kepp suttina on Heinzin hot chili ketchup. Näin. Minkäs tästä nyt saisi sellaisen hyvän kuvaan. No, jotenkin siitä niin. Gale ateria. Tosta noin pikkukuva. Gale aterialle. Joo. Maistelemaan. Ensteks. Ja kuinka simppeli. 4 minuuttia. Mikroa. Toimii. Entäpäs sitten Gale-aterian burgeri. Burger Sony. Sehän sopii kuin Galen tuulen halkaisia. Galen naamaan. Aaltosa remulla se on melkoinen klyyvari. Olemme remun kanssa samiksia. No paljon meillä ei yhteistä ole, mutta onneksi kunnon tuulen halkaisia löytyy molemmilta. No niin. Hei. Todella hyvä. Enpä ole pitkilleen
ranskalaisia napostellutkaan. Olo on edelleen, siis kuumetta ei ole. Mä mittasin kuumeen just tuossa tovi sitten, niin 36,5. Mutta aika vetämätön olo. Mikäs päivä sä oot ihan, olen jo viikon päivissäkin sekaisin. Tiistaiko se? Niin, kai se varmaan on. Tiistai. Mut rupes nyt tekemään sen verran ehkä vähän. Olotila on jo hivenen parempi. Ja rupes burgeria tekemään nyt mieli kyllä. Eikä mitään tahansa burgeria. Eikä mitään tahansa ateriaa, vaan nimenomaan Gale. Gale-ateriaa. Ai ai ai. On. Kyllä. Gale-aterialle tyrs käytetään ja pärs käytetään 4/5. Jalmareita tuonut vielä. Niin, se olisi ollut femma kautta femma. Mitä mieltä on mestari siellä? Jees. Mutta katsellaan. Saattaa olla, että jos tässä nyt vähän alkaa oloruita oikeasti niin kuin parempaan suuntaan menemään, niin ehkäpä jopa tällä viikollakin jotain live-lähetyksen tynkkää. Katselkaa. Kuunnelkaa 9-10 välillä Galervo 80-channelia. En odota, en vaadi, en haluakaan, että kyttäätte koko aikaa ja odottelette livejä. Tuskisena näin tapahtuukaan, mutta jos ohi mennen, tietokoneelle eksytte, niin vilkaiskaa, jos sillä sattuu olemaankin joku mörkö ruudussa. Mutta katsotaan vaikka tulevana viikonloppuna sitten. Ainakin. Jees, on hyvä. Näihin erittäin herkullisiin kuvin tunnelmiin. Morjentes!